Hei, tervetuloa! Tehdään harjoitus, joka auttaa meitä olemaan yhteydessä hevoseen rauhallisuuden kautta. Tämä vaikuttaa meidän hermostoon. Me käytetään meidän korvaa tähän harjoitukseen siksi, että meidän korva sattuu olemaan vahvasti yhteydessä meidän vagaalihermostoratoihin. Kun me otetaan korva mukaan, niin täällä ylhäällä on yksi tällainen pieni paikka, mihin saisi pikkusormen. Ja juuri tämän toisen osan alapuolella on toinen pieni paikka, mihin me saadaan. Ja laitetaan sormi siihen toiseen niistä kahdesta ympyräisestä ja painamme hyvin hellästi alaspäin tätä kohtaa meidän korvasta. Seuraavaksi pistetään sormi siihen korvan aukon reunalle, mutta taaksepäin niin sanotusti, tämä pehmeä osa meidän sormea. Ihan siihen reunalle ja painamme hellästi meidän korva-aukon takaseinämää taaksepäin hellästi ja rauhallisesti. Ja tätä voi jatkaa pari minuuttiakin sitten, kun tämän on oppinut nämä eri osat. Jokaista osaa voi jatkaa minuutti tai 2 ennen kuin siirtyy seuraavaan. Nyt mä käyn teidän kanssa läpi nämä niin, että teillä on nämä. Seuraavaksi otetaan kiinni täältä korvan yläkohdasta, pelkästään ihosta kiinni, ei siitä rustosta. Ja hyvin hellästi vedämme sitä ihoa. Hyvin hellästi. Tässä ei kannata vetää nopeasti eikä kovaa, koska se vaikuttaa siihen hermostoon päinvastaisella tavalla. Hellästi liikutamme meidän ihoa korvaruston yli. Tämä kannattaa tehdä vaikka autossa ennen kuin menee tallin sisälle, jos ei nytten tallis ole kaikilla jotenkuten tiedossa tämä harjoitus. Muuten ihmiset saavat ihmetellä, että mitä siellä oikein hommaillaan korvan kanssa. Päästetään irti siitä ja tehdään sama asia tässä korvan sivulla. Otetaan kiinni ihosta ja vedetään hellästi. Rauhallisesti ja hellästi. Tämä on myös mainio harjoitus nukkumaan menemiseen tai yleisesti hetkeen, jolloin huomaa, että ajatukset virtaavat ja juoksevat tai jokin asia saattaa
stressata. Voi ottaa hetken paussia ja tuoda hermosto rauhallisempaan jännitystilaan. Tämän jälkeen otetaan kiinni vielä tältä alhaalta ja hyvin hellästi vedämme alas. Saatat huomata, että näkö muuttuu vähäsen tai hengitys. Jotkut ihmiset alkaa haukottelemaan. Mitä tahansa tapahtuu tai tulee, se on tervetullutta. Kerromme tällä tavalla meidän hermostolle, että me olemme turvassa. Mihinkään ei ole kiire. Juuri tässä hetkessä mitään ei tarvitse tehdä. Tämän jälkeen mä siirrän vähän mun korvaa ja mun silmälaseja. Pistämme sormen niin sanotusti korvan alle. Vedämme ihoa ylöspäin ja pidämme se siellä ylhäällä jonkin aikaa. Voidaan päästää irti. Otamme sormen tähän keskelle korvaa, korvan korkeutta, keskikorvan korkeudelle. Ja vedämme sitä ihoa taaksepäin. Kaikkia näitä osia voi tehdä 0,5 minuutista 2-3 minuuttiin, riippuen mikä tuntuu hyvältä. Ja tietenkin mitä kauemmin teemme sitä suurempi vaikutus sillä on meidän hermostoon. Viimeiseksi pistämme korvan tänne, tai siis sormen tänne ylös. Ja vedetään alas ihoa. Ja jätämme sormen siihen. Kun istumme tässä, voidaan myöskin tehdä silmien kanssa hiukan työtä tuomalla meidän katse niin kauas vasemmalle kuin mahdollista, kiertäen ympyrää ylöspäin, tuoden silmien katse oikealle niin kauas kuin pystymme.
ja alas ympyrään. Teemme 3 kertaa ympyrän. Ja toiseen suuntaan. Kun teette viimeisiä ympyröitä, voitte päästää irti sormen. Kiitos. Seuraavaan kertaan. Moi!